läsnä vanhempi konstaapeli Seppo Vasarainen, asianomaisen huoltaja ja biologinen äiti Paula Annikki Hyvärinen, nuorisopsykologi Sirkka-Liisa Makkonen, sosiaalityöntekijä Esa Mäkelä sekä asianomainen Hyvärinen. Syyteharkinnassa on siis poliisille ennestään tuttu Pete Risto Hyvärinen. Luettelen lyhyesti esitutkintamateriaalissa Hyvärisen syyllisyyden tuoksi mainitut syytekohdat. Pete Risto Hyvärinen on seurannut ja vaaninut suunnitelmallisesti vanhaa pariskuntaa Seppo ja Irmeli Viitalo. Nehän on meidän mökkinaapurit. Niin. Hyökännyt pariskunnan pihatiellä heidän kimppunsa ja törkeästi pahoinpidellyt erittäin suurella tylpällä esineellä. Varastanut kyseisten henkilöiden lompakot, heidän sormuksensa, käsilaukun, matkapuhelimet, Irmeli Viitaluoman kuulolaitteen sekä Seppo Viitaluoman kengät. Lisäksi syytetty on palannut vielä uhrien luo ja anastanut molempien silmälasit, jonka jälkeen syytetty on poistunut paikalta ja jättänyt avuttomat uhrit tielle makaamaan. Mä haluaisin nyt tähän alkuun todeta, että Petehän on ihan ensikertalainen. Ja ne vanhat syytteet, mihin poliisi yrittää tässä provosoivasti viitata, ne on tulleet aina oikeudessa kumotuiksi. Että mitä sulla olisi tällä kertaa sanottavana? Hyvärinen! Nyt ne kuulokkeet ja Pipo pois päästä! Ei! Siis Pipo on Peten turvapaikka. Ja osa Peten identiteettiä. Aivan. No, Hyvärinen. No, taisan siinä tulla vähän. Pete, muista, että sun ei Pete tarvitse tässä tilanteessa nyt myöntää yhtään mitään, jos et halua. Ja tässä tilanteessa et varmaan todellakaan halua. Niin no, en mä muista tommosta tehneeni. En mä ainakaan mitään suunnitellut tai vaaninut. Virkistäisiköhän tämä turvakameran kuvanauha vähän nuoren herran muistia? Sitten piti vielä ruveta vanhoja ihmisiä hakkaamaan. Hei, se oli itsepuolustusta. Kato, kun se äijä nosti kätensä ja kävi päälle. Enkä mä millään isolla esineellä sitä lyönyt. Se oli vaan semmonen risu. Niin ja puhelimenkin otin, kun mulla oli omasta saldo loppu. Niin ja sun piti soittaa. Niin. Hei, No niin. Pysäytä nauha. Ihan just tähän paikkaan. Siis kyllähän tästä nyt näkee aivan selkeästi, että tämä on Peten vastareaktio. Pete, mitä sä näet tässä nauhalla? No, siinä mä pelästyn. Ja sitten mä vedän vahingossa sitä Seppoa daijuun. Pete, se on ok. Siis kyllä mä nyt näen tässä nauhalla jotain ihan muuta. Siis jos tää nyt edes on Pete. Ei jumalautoista. No onhan toi nyt ihan selvästi meidän Pete. No joka tapauksessa mä näen tässä pienen linnun, pienen jalopeuran, jonka elintila on viety. Siis kyllähän se näin on, että nurkkaan ahdistettuna jokainen puree, eikö vaan? Me ollaan viety Peteltä elintila. Tila hengittää. Pete, miltä susta nyt tuntuu? Sattuu nyrkkeihin. Ja kämmenissä on vieläkin tikkuja. No niin, otetaan ne tikut pois ja laitetaan nyrkkeihin mobilaattia. Kyllä se siitä. Niin, eiköhän tämä ala olla jo selvä tapaus. Kyllä. Ei me voida Peteä tällaisesta syyttää. Pete, ota muukki.